Meksiko. Minecraftin pariin. Tällä kertaa me ollaan... onko tää minigames? Siis toi oli vitu tylsä aloitus. Ei, tää on Arcade Games. On Arcade Games, niin osa 1. Ja me pelataan täällä erilaisia Arcade Gamesia. Mä oon shotgun. Mitä? Mä olen penistä. Tykkään haulikoista. Ne on mukavan paksuja, että niissä ei isot paukut. Ei. Onko nyt meni liian kaksimielisesti? Kohta tulee kaikki valittaa, että liian kaksimielistä väkeä. Niin. Lapset puhuu liian kaksimielisesti. Me ollaan kyllä lapsia. Niin, mutta puhutaan liian kaksimielisesti. Lapsiksi. Meksikopihla. Tykkääks Meksikosta? Täällä on Alberte. Moi Alberto. Sekin on nainen. Niin onkin. Mä en oo ainakaan. Oksukarutotuus. Oksutajuus. Mitä? No niin, meillä tapaa Meksikopihla. Tulkaa. Ei se on niinku meidän tiimi vaan. Paitsi tuossa täällä on joku Tää on yksinäinen. Not Start, joku semmonen. No, toivottavasti se on hyvä. Hei muuten hiilatkaa toisia ihmisiä. Joo, mä kuolin. Mäkin kuolin. Oksu. Mitä ihmettä? Mitä vittua, Oksu? Mä voin tulla hiilaamaan teidät. Mä hiilasin sut. Joo, hyvä. Ai. Ei! Nether von Niin the lähellä. Siis tämähän oli niin virun lyhyellä vindu. No niin, pelataan uudestaan. Joo. Mä oon oikeesti todella hauska. Sampleis rikko se niitten Sininen iPadin tiimi. Tai tabletin. Mitä? Niin, ne Sampleis rikko niitten tabletin näytön. Miten? En mä tiedä, on nyt lattialle tätä. Mä voin kysyä sitä. Muistakaa, sininen tiimi, sininen. Ei tue näin tubevidihuita. Miksei tuu? Katariina. Mikä peli tää on? Se on Super Paintball. Eikö just oo Paintball se? Onko tää nyt Super? Ei tää oo Mixed Arcadea. Mikä tää on sitten on? Suppa on Super Paintballia. Niin. Ai joo. Oh. Sä et siis kuuntele yhtään meitä. Me ollaan potkittu tulosta koko firmasta. Mitä? Oikeesti nyt mä joutun mennä tiimillä. Niin Ja minä. käyttäkää niitä potioneita hiilaamaan. Okei, hiilaako ne? Joo, ne hiilaa. Sä voit myös hiilata muita ihmisiä. Mä luulen, että ne on vaan jotain helvetin pommeja ja mä heitän ne heti alusta vittuun. Eikö heittäkää mulle kaikki potsut. Potsut. Pots. Se pudotti sen keittiön lattialle. Joo. Niin. Come on, se pudotti sen niiden keittiölle. No, meillä on aina meidän iPad. Oho, nyt meitä on vähän enemmän. Oho. Meitä on 7. Joita on 6. No niin, lähdetään. Mikropenis. Vilma ei. Pilaaks mä nyt tän, kun mä... Niin, joo. Vähän nyt silleen. Joo, kyllä vähän sä niin teet. Miksi kaikki seuraa? En mä No joo, seuraa. Mä osun. Mä oon sanonut jo 2 levua. Levua. Niin. Noin. Ne on killit. Mä parkkoon täällä puiden päällä. Näkkiparkkour on täällä puitten päällä. Mä luulen, että me voitetaan. Joo, mäkin. Mäkin. Come on, nää spawn... Mitä? Miten? Kato! Haluatko joku hieli? Miten nää pysty kuolla tänne? No, joku on mä snipan. Puuttunut vähän ja... Missä tää yksi on? Se on tuolla, jossa on toi kauhea Martta-kerho. No, me voitettiin. Mä sain 1 killin. Mä saan 0. Miten 2... Kuinka monta teillä on... Mä saan 2 milliä. Mä sain 2. Ainakin mulla on 2 levua siinä. Muistakaa, me ollaan aina sinisiä. Sinisiä forever. Forever. Forever gay. Ei. Ei. Mä en... No No niin, sininen. Mä oon sininen. 4. Menkot. Oksu. Miksi sun persees on 24?
Mitä? Miksi sä oot Oksu 24? Miksi sä et oo vaan Oksu? Minä tiedän. Mä en ymmärrä. Numerot tekee nimistä niin rumia. Mutta jos joku nyt tykkää niin paljon siitä niin tietystä nimestä ja on pakko tyrkyttää se 69 sinne niin perään, niin ihan... 69. Tätä ihan kohtaa mutettaa ihan minuutiksi tai 8 minuutiksi. Ok. Ei kysytä syytä, mutta tää menee ihan päin perseelle. Mä kerron videossa syyn. Te saatte pöristä jotain siellä taustalla. Mä en edes kattonut se viime video, jee. Onks hyvä? Viimeinen. Miksi sun piti muuten... Koira! Hei! Arvaa mitä? Okei, mä muutetaan nyt vähäksi aikaa. Mitä sä menet tekee? Siis mä muutetaan vaan tän. Anna sun vesipommit mulle. Joo, Kyllä mä pelaan. Moi kettu. Ota, mä annan sulle mun... Menkka persevil... Onko ei? Täällä tiputetaan. Ihmisiä kuolee. Ai. Hei Vilma, tuu revaa mut. Joo. Missä päin sä oot? Mene tossa noin ja sitten oikealle. Oikealle. Sitten tuolla Tänne. näetkö sä täällä ylhäällä? Joo, tuo. Heitääks mä vaan nää sun päälle? Joo, tuu tänne ylös ja heitä. Joo. Ja nyt. Siinä meni kaikki. Mä tapoin se. Me voitettiin. Mä niin killstiilasin tuon, okei. Ja mut GG. Kuinkakohan monta tapoa minä sain? Mä sain 2. Mä sain mä sain kuolemia, jos matsissa on saanut. Sininen, muistakaa, sininen on se väri. Patserin sininen. Patserin sininen. Mitä? Joku löysi Uncommon Chicken Pet. Aika nice. Mä en halua olla punainen. Mä oon sinisellä. Mä oon sininen. Mä oon sininen. Mä oon punainen. Ei, mä en halua olla se menkkaveri. Mä oon kans punainen. Koittakaa puhua jotain chatissa. Perse. No. Tee punaisten Nyt mä oon polven sininen. Jes, mä oon sininen. Mä oon punainen. Tai ei Vilma. Nyt rektataan. Kauhea rektaus. Joo. Kuinka paljon täällä ammutaan taivaalla? Taivaas. Tulta. Vittu, mä menetin paljon helaa tossa. Taivaas. Me tulta. Minä puolellamme kaikuu. Perkele. Oho. Kiroivat. Ai. Äkkijoilla. Tulee menkkainen olo. Vilma revaa mut. Mä itekin kuolen täällä. X-kettu PvP kuolee. Come on. Se ei rivaas mut. Se revaas jo. Vilma, sun oikealla puolella. Oikea puoli. Tänne. Tuolla, tässä on baron. Wow! Hela mua. Mä kuolen. Hela mua. Vittu ei. Me hävittiin. Mä sain Oks 2 sä oot killiä. ihan paska? Sä hävisit meille. Tuntaa. Siis me voitettiin. Niin te voititte. Nyt kaikki siniset nopeasti. Nopeeta. Frosti. Sininen. Dök. Yes, Frost. Nyt pitää valita se. Matsine Gang. Se on Mä mun- aion säästää tohon. Mihin? Machine gun. Aamulla on se. Onko sulla? Mulla on Oh. kohta 3000 kemiä. Mulla on kohta 5000. Onko mulla on kohta 2000? Mitä pelaa Sneaky Assassins? Mitä? Sneaky Assassins. Paperkut. Ja. Mitä? Kut. Jee, meillä on kaikki... Ilma seuraa mua. Mäkin tuun seuraamaan teitä. Mäkin tuun Nyt mennään toiselta puolelta. Mä menen tällä tunneliin.
Kukaan ei tuu täältä. Mennään täältä. Jes, mä sain yhden. Sä toisen. Come on, kukaan ei tuu täältä. What the fuck? Mä olisin saanut 2 killiä. Milloin me päästään näin selkään? Hei, yksi tuli meidän beissille. Aha, Ai. ihan Ai, ai. Mitäs pleissiä tarvit? mä oon noin peissille. Mä kuolin. Mä sain 2 killiä. Jollain keskustellaan. Hyvin kiivaasti. Mä oon ainut elossa oleva, en enää. Älä feilaa, älä feilaa. Te niinku mä. Älä Voi vittu. kuka Ei, kun siellä on feilas, vielä yksi. kuka feilas. Se on ihan... Oh fuck, fucking me. Se voi vielä voittaa. Joo. Ei. Joo, Mä sain Joo. 2. Kuinka se sai? joo, Me joo, otetaan nyt tiimiä, tää ei onnistu. joo. Nyt No niin, nyt ei kerrota mihin tiimiin me mennään, vaan tehdään jotain ollaan vaan vastakkaisia, jos halutaan. Ei kerrota. Mä otan täältä vaan randomisti, mikä tiimi mä oon. Joo, tuo löysi yhden vanhan chestin. Mulla on ihan kauheasti niitä kaikkia. Miksi sä tavaa niitä? Mä avasin. Mä pääsin Nether-tiimiin. Taivas lyö tulta. Tulla jää niin päähän. Mä en edes tiedä, mitä mä puhuin tossa äsken. Hei, onks täällä omppu mukana? Aha, me päästiin kaikki samaan tiimiin. Aha, katos. Aha, huppista keikkaa Mitä on varmaan. täällä? Voi Ai. pikkukanan pahkurat. Perse reikä. Jes, 1 killi. Ei ku ei. Nyt on 1 killi. Oo. Ei mä. Mä sain Meillä yhden on 2 tapaa killiä. ainakin. Meidän viimeinen tappo oli. Mitä? Viimeinen tappo No oli. nyt kukaan ei saa valita tiimiä. Mennään Joo. vaan random tiimeille. No, kukaan ei valitse tiimiä. No, jonkun on ainakin pakko päästä samaan tiimiin. Niin. Jonkun. La. Ota Marko. Mille tiimille pääsitte? Ei saa vaihtaa sitten, muistakaa. Ei saa vaihtaa, mutta mille pelille pääsitte? Nether. Mäkin pääsin. Oh Ai. fuck. Vilma. Nyt Kaikki on. Swap Forest. Hei, onko tää Forest-mappi? Tää on se sama. Keep Moi. calm and play Moi. Minecraft. Niin. Ei ketään. Mä tunnen itseni yksinäiseksi. No ei haittaa, mä teen täppäät. No ei. Se tulee silloin statua silloin sen jälkeen. Ai. Tämä ei ole hyvä. Ai. Jes. Mä kuolin. Tulkaa nyt heallaa. Tää tiimi ei oo yhtään. Vittu. Tää tiimi ei ole yhtään. Mitä? Mä... Ei, ja taas sama juttu. Ei päätetä mihin tiimiin mennään. Ei. Taivas. Lyö tulta. Tulkaa tänne mökkiin. Mökkiin, missä mä tuolla mökkiin. Tulen sinun kanssasi mökkiin. Minäkin tulen. Minä me juostaan. Meen mökille. Äläkä ja kaupunkiin. Huonolla on. Mä oon piilossa. No se ongelma, että mä näin sut just. Mä näin sut. Mitä mä Vilma teen? näiksää meidät. Ah. Ennen.
Millä puolella? Mä oon Oksun kanssa samalla puolella. Mä Me pääsin kaikki samaan puolelle. Vaikka ei päätetty mitään. Mulla lagaa taas ihan Tää on hieno. niinku joku maailmansota 2 laukea. Tsunami. Tsunami. On! On! Ai! Wow! Nyt on vähän... Nyt on vähän tiukat tilanteet. Oikeesti filmaa sai... Final Killcam. Mä sain 3. Mä sain 2. Kiki. Ja te taas ei päätä. Mulla oli äsken niinku 1001 gemiä ja nyt mulla on melkein 3000. Täällä saa yllättävän helposti genejä. Niin. Party Gamesista saa aina helposti gemejä. Muuten kuinka kauan me kestän video? Aksuun otti päälle vahingossa. Mitä? Kuinka kauan kestää video? No, se on 17 plus, eikö miinus sitten sillä alussa oli sitä roskaa. Kyllä 15. Kello, joo. Loppuuko se video jo? Hei. Ai ja. Ei. Mietin, jos joku unohtaisi vahingossa kuvauksen päälle. Sille koko päiväksi silleen. Mä en oo Oksun kanssa samassa tiimissä. Miten sen tiedät? Koska mä näen sun tekstiin. Hei, täällä on paperihaava. Se on kettu. Täällä on Jeesus. Täällä on Oksu. Mä oon taas yksin. Tää on hyvä mäppi. Oksu, meidänkin pitäis kokeilla tähän unitussa niinku vaan claystä rakentaa. Pystyykö muuten clayt jotenkin värjäämään? Joo. Kyllä sä voit värjätä claytä. Healatkaa. Sen 2. Healatkaa. Homot, healatkaa. No niin, vittu homot. Wow! Miten muuten Me tullaan häviämään tää. värjättiin? Varat ei värjää. Mä kuolen. Oksutuuko sä hiilaa? No ei kuollut. Kamaa, noita on vähän aika Voiko paljon. hiilata näitä, jotka on kuollut? Joo, mä sanoin sen sulle pari päivää. Tää video alussa. Mä vahin, että te tuon. Moi Barun. Onko hiilaa, mut Onko sulla päätäkö tätä videon nyt? on. Kyllä yksi. Ei kai mitään Survival Gamesin. Mitä? Tää on itse asiassa ihan kiva, kun ei päätetä mihin tiimiin me menemme. Oletteko te punaisia vai sinisiä? Sinisiä. I watch Naruto. Mä oon Oksun kanssa samassa tiimissä. Mäkin oon sininen. Siis punainen. Oksu. Aa. Niin. Sininen. Naruto puutton. Mä katsoin, että meitä oli vaan 2 tällä tiimillä. Se olisi kyllä ihanaa. Varokaa! Börjar-attacken. Nyt alkaa attackeraus. Tulkaa heellä. On siis täällä ihan laidas. Oksu, hypi. Ai. Eteenpäin. Eteenpäin. Koska mä oon täällä eteenpäin kuolleena. Zombina. Oksu! Varu. Oh. No joo, me hävitään tää. Oksu, tää on ihan sun vika. Ota vielä yksi peri. Mitä ihmettä? Mä kuolin. Mä heitin vesipommin just siihen aikaan, kun ne kamat meni. Ja mulla on edelleen niinku nää kamat. Oo, me hävittiin. Ei Mitä? ne häviä, en muista.
Ota vielä yksi peli. Sitten Okei, yksi peli. mä lähenkin Yksi silloin vaan. kans Apua, mihin sä menet? pois. Okei. Ostaisko shotgun? Ei kun mä saan sitä machine gun. Mäkin tein noista machine gunin. Mä Koska se voi ylikuumentua, mutta se on hyvä, koska sä voit niinku... Koska niinku sä voit vaan pitää pohjassa sitä. Täällä on Jeesus. Jee. Hei, kato, onko Suomi vastakkaisessa tiimissä? Kato, tässä näkyy... Joo, mä oon Ether-tiimillä ja mä oon Ether-päivillä. Jes, ihanaa. Verta. Filma olet taas yksin BTV. Enää on yksin. Sekin Mulla on on ready. su. Aha, Niin. Sininen. niin asia. Näkemissä Mä teen- juossu. Mä menen tekee itsemurhan. Haluatteko tulla katsomaan? En mä. En mä. Tulkaa nyt. Vielä näkee, missä mä kävelin. Kun valuu tämmönen kauhea tämmönen punainen läikkä valuu kaikkialla. Menkat. Ei oo. Ihan vaan verta. Eikä vasta. menkat. Ihan Eikä vaan. menkat. Ihan vaan verta. Mä seuraan sua. Hei, boostipuita. Mä en tiedä, boostipuut on bye. Joo. Joo, mä kuolen. Mäkin. Ei, voi, ottakaa BRB. Ei, mä sain 2 killiä. Mm. Mm. Ei, mulla on kauhea olo. Mä en halua olla Kuinka paljon kello on? Mulla on läksyjä. Ai niin, mulla on huomenna liian ja se on huomenna matematiikan kuori. Niin onkin. Oletko sinä valmistunut? Mulla on liikuntaa. Mulla ei ole tässä jaksossa matematiikkaa. Olen valmistautunut. Kuinka paljon olet lukenut? Mut mulla tulee seuraava jakso pian. Ei mun mielestä matikkaa kokeeseen voi lukea. Ei niin. Periaatteessa Tiedän voi oikein. kantaa. Siis Siihen voi miten ne harjoitella. lasketaan. Miten ne lasketaan. Siihen voi harjoitella. Niin, mutta se ei voi lukea. Niin, mut siihen voi Siitä harjoitella. katsoa, mitä sinne tulee. Missä se yksi Niin, mut siihen punainen voi on? harjoitella. Se on Mä... En oo... alitaito. Mistä Mä oon et- respawnannut uudestaan. Joku on hiilannut mut. Mä en oo huomannut. Mä oon vaan juossut täällä ympäri. No, mutta- onko sulla lopetaksen? Joo. Adios, amigos. Ei jaksa pelaa pentaalia.